kaupallisessa yhteistyössä Vanha Pappila Hetken kanssa ja PR-matka Ähtärit suuhun. Moikka kaikille! Tämä on nyt meidän ensimmäinen YouTube-video perheenä. Me lähdettiin just kohti Ähtäriä. Onko siellä kivaa? Joo. Onko Romeo kiva lähteä Ähtäriin? Joo. No niin, hyvä. Onko susta kivaa? On. Ja tosissaan me lähdetään nyt Espoosta ensin Lempäälään mummun ja papan luokse ja sitten huomenna lauantaina mennään Ähtäriin. Käänny. No niin, siellä kaatui jo sipsit. Täällä alkoi mies kyselee pullia. Paksu haluu pullaa. Älkää en. En mä halua sitä voi pullaa. No niin, nyt sai kuulaa. Et syö pullia se kasvaa. Ensimmäinen pysäkki. No niin, ensimmäinen pysähdys on täällä Linna Tuulessa. Eikö se ole, Eltsu? Onko jo parempi olla sulla? Niin. Ja täältä löydettiin joulujuttuja. Nyt ollaan perillä Lempäälässä. Jee! Onko kiva, Romea? Jee! No niin. Mummilta ja papalta lähdetty kohti Ähtäriä ja tänään sataakin tuolla ulkona vettä, joten me päätettiin, että mennään tänään Tuurin kyläkauppaan. Siellä se nyt on. Onko hienoja autoja? Romeo, mikä sun lempiauto on noista? Ja mikä Ellen? Se eka. Entä Ellestä? Ja ihan ekana tultiin tietty vessassa käymään pitkä matka takana. Tulin syömään tänne. Siis kattokaa, kuinka valtava tämä paikka oikeasti on. No mitäs mieltä sä oot tästä Tuurin kyläkaupasta? Ja täältä löydettiin kyläkaupan irtokarkit. Ihan jäätävä määrä. Sitten täällä on tällainen ihan supermagee keskiaukio. Jestas kuin upeita parbeja. Me tullaan yöpyyn tänne Vanha Pappila Hetkeen Ähtärissä. Ja tää on kaupallisessa yhteistyössä Vanha Pappila Hetken kanssa. Meidän Vanha Pappila Hetki -hotellin huone on romanssi ja tää on ihan mieletön. Täältä löytyy kaunis ruokatila. Pieni pöytä ja lapsillekin oma tila. Onko ihana sänky? Joo. Mennään rantasaunaan. Tulee jo rantaa, mutta tiedättekö mitä? Se ei meitä suomalaisia haittaa. Ja siis täällä on ihan superkaunista. Kattokaa kuinka upea tää rantasauna on. Mun perhe meni tonne nyt saunomaan ja mä menen nyt perässä. Ja melkein unohdin kuvata, aivan ihana tää ulkosaunatila täällä. Käytiin saunomassa. Eikö se ollut ihana saunahetki? Kyllä. Huomenta, me ollaan kohta lähdössä aamupalalle täällä hotellissa. Nukuttiin kaikki ainakin ihan superhyvin, eikö nukuttukin lapset? Joo. Yes. Nukkuko iskäkin hyvin? Nukku. Täällä huoneessa on tällainen ihana vieraskirja, johon voi jättää pienen tekstin meidän vierailusta hotellin isännäväelle. Ja Elle piirsi jo siihen tollasen käden. Eikö Elle ottanut tosta liian? Vielä. Kohta. Romeo, onko hyvä? Kyllä sä tämän maailmasta. Käydäänkö hakemaan vohvelia? Nyt aletaan lähteen hotellista ja seuraavaksi meillä on matka kohti Ähtäriä. Siis Tsuuta. No niin, lapset, minnekäs ollaan nyt tultu? Missä ollaan, Elle? Onks tää Ähtärit suu? Joo. Ja mennään kattoon pandoja ja eläimiä. Pandoa. Mitä iskä odottaa eniten? Tai Aksu? Pandoja.
pandoja. Mä otan kanssa niitä kaikkea niitä. Täällä on pientä säätöä ennen kuin lähdetään tonne. Ja siellä panda syö pambua. Onko Elle magee? Joo. Vautsi. Aivan ihana. Kiitos kun katsoit meidän videon.